Prorex Lazy Shad. Kaksi eri versiota, 20-senttinen 85-grammanen ja 16-senttinen 54-grammanen malli. Suunniteltu meille hauen ja kuhan kalastukseen. Oikein erinomaisia vehkeitä siihen. Runkomalli on vähän tämmöinen korkeampi, antaa vähän silhuettia siellä vedessä. Pehmeitä kumia, joska kuitenkin ihan kestävää. Iso pyrstö ja tämä runkomalli yhdessä antaa tälle ison uintiliikkeen, tehokkaan uintiliikkeen jo hitallakin kelauksella.